Hei rakas katsoja. Täällä olemme. Tiikeri tiistaa katsoja. Pelä kun liipuset, tämän keli on kyllä alakkeen. On kyllä kaunis. Onpa hopittila. Niin, semmonen tuosta tuli vaan mieleen, kun minä etsin, mulla alkaa se uusi aika jo tuossa toisessa päivänä, kun minä, eiku, mitä minä ostin sen kellon? Sunnuntaina. Sunnuntaina ostin uuden kellon, kun se temppuilu on jo pysähdellyt. Semmonen hieno Tokmannilta uusi kello, niin ja vielä semmonen, missä yhtenäisesti menee niinku sekuntiviisari. Koska eikö se aika mene sille, eikä sille, että minä olen Ville. Niinku sekunnit, mutta joo, hyvin pysyy ajassaan pari päivää, mutta tänä aamuna huomasin, että se oli 6 minuuttia jätä tänne viime aikana. Mutta ei tästä tuu tolokku. Sitten laitan se oikein se aikka ja on siinä kahvia ja kahta, niin se pysähtyy se uusi kello. Että alkaa ruveta jo vähän naurattamaan tämä homma. En kyllä tiedä, mitä se nyt temppuilu, että mä laitan siitä sen vanhan patterin, mikä oli siinä kellossa, mutta se oli uusi patteri, kun minä vasta sen vaihdot. Ei se pitäisi kyllä siitäkään kyllä olla kiinni periaatteessa, mutta totta, nyt sinä on taas uusi patteri ja uusi kello. Ja tässä ei pysy ajassa ja pysähtelee, niin ei katse kelloissa enää se vikaa. Ja mietin, kai se on joku aika, aika vääristymä jo sitten alakkaa. En tiedä. Vähän outoa touhu. Teillä on tässä tämmöistä vaan asiat, että uusi kello on, mutta ongelma tuntuu jatkuu. No, ehkä se on se batterista se vika. Joo, tää lähtee hölkyttelemaan tuolta nyt asfaltin kautta alalta. Eilen vein 10 tuolla taas keimolla ja tuolla. Jaksen niitä muraakkoja lähteä. Muraakkoja ei jäkyy. Tämmöistä vaan tässä, ei se nyt sen kummattia oikeastaan. Syksy etenee. Niin katellaan. Ei tänään muuta. Ei muuta kuin viisan laava. Katellaan.